Olen tosiaan Merja Tepponen täältä Eksotesta ja toimin kehitysjohtajana siellä. Ja tässä hiukan tätä, mikä se Eksote on, eli se on Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymä, joka on integroinut jo nämä sosiaalipalvelut, perusterveydenhuollon palvelut ja erikoissairaanhoidot, ja on toimittu noin 6 vuotta jo tämmöisenä yhtenä organisaationa. Ja tosiaan väestöpohja on 132 000 ja työntekijöitä noin 4 000 sitten reilut päälle. Ja hiukan kerron, lähden liikkeelle tästä meidän visiosta ja strategiasta sitten tätä asiakasnäkökulmaa valottamaan. Eli me lähdettiin muuttamaan tässä viimeisimmäksi tätä meidän omaa strategiaa ja visiota niin, että meidän palvelujärjestelmän tulee muuttua kokonaan sillä lailla, että se käännetään asiakkaalle päin. Eli visiona on toimintakykyisenä kotona. Ja se on koko Eksoten visio, joka pitäisi sitten jokaisella alueella, niin tehohoidossa, erikoissairaanhoidossa, kotihoidossa kuin missä tahansa, olla meille kaikille yhteinen. Että asiakas on siellä keskiössä ja meidän palvelujen tulisi tuottaa lisäarvoa asiakkaalle aina sen tilanteen mukaan, missä mennään sitten. Ja se tarkoittaa sitä, että myös asiakkailla on rooli pitää itsensä toimintakykyisenä ja hyvinvoimana niillä voimavaroilla, mitä pystyy. Ja sitten taas ne meidän palvelumallit olisi kuntouttavia, kevyitä ja semmoisia kotilähtöisiä eri tavoin. Ja sitten asiointi olisi helppoa myös sähköisillä palveluilla ja matalan kynnyksen palveluilla. Ja että sinne olisi helppo tulla ja asiakkaat olisi aina oikeassa paikassa, eikä väärässä paikassa milloinkaan. Tuli ne minne tahansa sitten. Meidän tehtävä on muuttaa sitä toimintaa niin. Ja sitten taas kriittisissä tilanteissa voitaisiin sitten antaa apu mahdollisimman nopeasti ja helposti silloin, kun sitä tarvitaan. Ja sitten mitä se tarkoitti meidän arvoina? Nekin vähän yritettiin kääntää toisella tavalla. Eli tämä asiakaslähtöisyys, missä tämä asiakkaan näkökulma, että yhdessä asiakkaan kanssa on se hyvin, hyvin keskeinen. Ja myös sitten, että haluaa ottaa vastuuta niin asiakkaan kuin ammattilaisenkin siitä tilanteesta sillä tavoin. Ja sitten myös tämä tämmöinen mutkaton vuorovaikutus, että sitä tehdä se sillä lailla yhdessä asiakkaan kanssa. Ja ei niinkään sillä lailla, että monimutkaistettaisiin sitä, vaan mahdollisimman mutkattomasti. Ja sitten myös rohkeus uudistua, että niinhän Ford aina sanoo, että asiakkailta on hyvä kysyä niitä asioita ja tehdä näin, mutta koskaan ei olisi syntynyt autoa, vaan nopeampia hevosia, jos olisi pysytty vain asiakkailta. Eli tarvitaan myös sitä monenlaista osaamista siinä asiassa ja joskus niitä erilaisia näkökulmia. No sitten, kun kansalainen ottaa yhteyttä, niin tavoitteena on semmoinen, että meillä on tämmöinen yhteinen näky siitä, että kansalainen on oikeassa paikassa ja se on keskiössä ja asiakasta kuullaan ja ohjataan ja etsitään hänelle sopivia ratkaisuja sitten yhdessä asiakkaan kanssa ja niitä asiakkaan tavoitteita kunnioitetaan. Oli ne millaisia vaan, niin tavoitteita kunnioitetaan. Vaikka me tiedettäisiin, että ne on sellaisia, että se ei koskaan niihin ehkä pääsekään, mutta meidän tehtävä ei ole niitä mennä muuttamaan, vaan olla tukemassa sitten niitä tavoitteita ja katsoa, että mikä se sitten, miten niitä vie. Mutta heti sanon alkuun, että ei tämä mene silleen niin kuin Strömsössä, että tämä olisi kaikki valmista ja oltaisiin jo ihan täällä huipulla, vaan täällä tehdään ihan pala kerrallaan ja joskus mennään 2 askelta eteenpäin ja joskus tullaan sieltä taaksekin päin ihan samalla tavalla sitten ja sitten pitää vaan jatkaa eteenpäin menemistä. No mitä sitten ammattilaisten näkökulmasta se asiakaslähtöisyys tarkoittaa, että jokaisen ammattitaitoa ja erityisosaamista tarvitaan ja myös sitä toisen ammattitaitoa tulisi kunnioittaa eri tavoin. Se tuottaa asiakkaalle sen lisäarvon parhaiten. Ja sitten se yhteistyön lisääminen eri vastuu- ja tulosalueiden välillä, ettei sinne jäisi niitä väliinputoajia eri tavoin. Ja päällekkäisyyksiä poistetaan, että tämmöiset tiedon siirto ja tiedon käyttö on yhteistä sitä kautta, ja samoin niin kuin tämä palvelutarpeen arviointi ja muu. Se, mikä meillä on helpompaa ehkä kuin monella muulla alueella, että meillä on yksi yhteinen potilastietojärjestelmä, eli me nähdään, mitä tapahtuu kotona, sairaalassa, reaaliaikaisesti eri paikoissa. Samoin yksi asiakastietojärjestelmä siellä sosiaalipalveluiden osalta. Ja lisäksi me on sitten kehitetty siihen joukko erilaisia prosessityökaluja, joilla yritetään katsoa sitten, miten tätä prosessia ja tätä yhteistä voidaan viedä eteenpäin sitten eri tavoin. Mutta ei se vielä toimi kaikki niin kuin pitäisi. No sitten tässä meillä on muutettu myös meidän terveys- ja asemia ja sosiaali
toimistoja sillä lailla, että on lähdetty kehittämään semmoisia hyvinvointiasemia, jossa on yhdessä sekä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut siellä eri puolella. Saman katon alla on sitten sitä monialaista palveluja ja monikanavaista eri tavoin. Ja tämmöistä matalan kynnyksen palvelua on saatavissa. Tuo iso apu palvelukeskus, joka tuossa on, niin vastaa hyvin paljon sitä, mitä tuo Ismo kertoi siitä Siiristä tuossa. Eli on tämmöinen maakunnallinen yhteinen palvelukeskus, josta sitten ei tarkoita, että koko maakunnasta pitää kaikki tulla Lappeenrantaan tähän kauppakadun yksikköön, vaan sillä lailla, että sitä osaamista on verkostoina eri puolella. Siinä on 9 kuntaa, jokaisessa kunnassa on myös palveluohjaajat, mutta että se prosessi olisi yhteinen ja yhtenäinen. Yhteiset työkalut, yhteiset periaatteet niitä asioita, jolloin asiakkaalla samanlaisilla tarpeilla eri puolella, niin olisi sitten sitä samanlaista palvelua saatavissa eri tavoin, riippumatta siitä asumispaikasta. Ja myös se moniammatillisuus ja alaisuus siinä. Ja se, että esimerkiksi tämä tiedon siirto, että kun tullaan, vaikka soitetaan sinne terveysasemalle, jonne kyllä soitetaan, ja tämä hyvinvointiasemalle, noin 800 000 puhelua tulee vuosittain, niin meillä on tavoitteena, että tämä puhelujen määrä laskisi, sähköisen asioinnin nousisi, ja sitten taas yksinkertaistus nämä muut asiat. Ja sitten semmoista linjauksia on tehty myös, että kun asiakas soittaa, niin on tehty tämmöisiä oikotietä esimerkiksi sinne isoapuun, että jos se on iäkkään ihmisen kohdalla, niin sieltä voi laittaa semmoisen sähköpostin, jolloin sieltä lähdetään palvelutarpeen arviointiin. Mutta hyvinvointiasemilla on myös palvelutarpeen ohjaaja, palveluohjaaja, että voi sinne ohjata, että näitä erilaisia vaihtoehtoja. No yksi keskeinen asiakkaan kohdalta on myös, että helppohan meidän on niihin paljon helpompi niin kuin ryhtyä, jotka tulevat sinne meidän palveluihin, mutta entäs ne, jotka eivät tule? Että se on se semmoinen asia, että miten löydetään myös niitä riskiryhmiä, jotka sitten ovat vaarassa jäädä sitten paitsioon. Ja tosiaan meillä on tämmöistä erilaista leskiryhmää myös olemassa siellä kolmannen sektorin kanssa, että kutsutaan sitten tämmöiset yli 65 leskeytyneet tämmöiseen yhteiseen ryhmään eri tavoin. Ja sitten myös haetaan niitä erilaisia mallia, että miten sieltä tavoittaa sitten näitä tosiaan tämmöisissä riskiryhmiä vielä eri tavoin. Mutta sitten myös tämä omaehtoinen ennakointi on tärkeää ja se mahdollisuus sen hyödyntämiseen. Eli meillä on myös tämmöistä niin kuin vertaisohjaaja neuvontaa sitten, että meillä on vertaisohjaajia, jotka yleensä on tämmöisiä eläkkeellä olevia, jotka on kiinnostunut vähän tästä ICT:stä tai ATK:sta tai mikä tahansa on sillä lailla ja ovat valmiita sitten neuvomaan toinen toisiaan siellä asemalla, esimerkiksi meidän sähköisten palvelujen käyttöön eri tavoin. Ja siihen panostetaan edelleen, että halutaan lisää enemmän tämmöisiä vertaisohjaajia sitten, että se asiakkaan ääni pääsisi paremmin esille ja se asiakkaan rooli. Ja myös sitten tämmöistä erilaista neuvontaa siellä eri puolella järjestetään, että tosiaan pystyttäisiin sitä asiakkaan roolia vielä vahvistamaan. Meillä on myös tämmöiset asiakasraadit on perustettu ja sitten tämmöistä vanhusneuvostojen rooli on myös semmoinen aika keskeinen, että tämmöisellä yhteistyöllä tavallaan ja tämmöisenä osallisuutena yritetään sitä vahvistaa sitten, että meillä on muun muassa näitä liikkuvia palveluja sitten viety sinne haja-asutusalueelle, että on tämmöinen malluauto ja sitten on semmoinen malla-autokin, joka on laboratorioauto ja sitten nyt on aloittanut myös tämmöinen akuutti päivystysolohuoneessa auto, joka sitten myös näissä akuuttitilanteissa voi mennä eri puolille. Eli tämmöisiä teematapahtumia järjestetään sitten näiden eri toimijoiden kanssa siellä kylillä ja kyläyhdistykset on ollut mukana myös. Ja vanhusneuvostojen kanssa laadittiin tämä yhteinen suunnitelma sitten tämä koko maakunnallinen yhteinen. Jokaisella kunnalla on kyllä omansa, mutta maakunnallinen on semmoinen yhteinen sitten, että haettiin ne keskeiset asiat. Ja sitten näistä vanhusneuvoston edustajista perustettiin semmoinen kehittämisryhmä, joka on myös mukana tässä. Ja tämmöisen vanhusneuvostot on tehnyt tämmöisen ikäystävällisen alueen kunnan arvioinnin sillä lailla ihan tämmöisen sen WHO-mallin mukaisesti vähän muokattiin, niin he on sitten arvioineet oman kuntansa ikäystävällisyyttä ja sitä, että miltä se vaikuttaa siitä puolesta. Ja sitten tosiaan tässä tätä keskitettyä palvelutarpeen arviointia meillä on myös tehdään hyvin paljon. Ja oikeastaan ajatus on niin, että
kotihoitoon ja meidän palveluihin tullaan vain yhden kanavan kautta. Ja tosiaan tämmöinen palvelutarpeen arviointitiimi, se ottaa kopio sieltä sairaalasta, kotoa tai muualta, ja sitä kautta lähdetään hakemaan sitten niitä erilaisia ratkaisumallia siihen. Ja joitakin tuloksia on sitten tässä, että kun on lähdetty tätä käyttöön ottamaan, tämä vielä vuotaa, kaikki 100% ei mene ollenkaan tämän kautta, vaan siellä tarvitaan vielä muutoksia. Mutta tässä on semmoinen otanta sitten siitä, että miten se on toiminut, niin kun tosiaan noin, katsotaan sitä 100%, niin siitä puolet sen arvioinnin jälkeen pärjäsi kotona ilman semmoista päivittäistä apua, ja noin 10% löytyi niin kuin muuta ratkaisua sieltä sitten, esimerkiksi tämmöistä muun palvelutuottajan palveluista sitä, ja sitten vertaistuella oli tämmöinen 15%. Sitten niistä 25% meni tämmöiselle kotihoidon arviointijaksolle. Että kotihoitoon mennään aina semmoisen arviointijakson kautta, että ei niin, että se tehtäisiin suoraan siinä se päätös jo, että onko jatkuvan kotihoidon tarpeessa vai ei, vaan tehdään semmoisen arviointijakson jälkeen. Ja niistä 25 vain puolet tarvisi. Eli jos ajatellaan sitä koko 100 henkilöstä, niin 12,5 oli, jotka meni loppujen lopuksi sinne jatkuvan kotihoidon piiriin. Kun se lyhytkin interventio sillä kuntouttavalla niin oli riittävä. Ja mulla on joitakin esimerkkiä sitten tästä, että me on samalla tätä palvelujärjestelmää ja rakennetta muutettu niin, että tätä ympärivuorokautista hoitoa, laitoshoitoa on vähennetty yli 400 paikkaa tämän muutaman vuoden aikana, että meillä on noin päälle 6% se ympärivuorokautinen hoidon prosentti, joka sisältää jo tehostetun palveluasumisen, vanhainkodit ja vuodeosaston. Ja periaate on, että kenenkään koti ei pitäisi olla sairaalassa. Ja samalla sitten lisätty tätä kuntoutusta niin tuonne meidän kuntoutussairaalaan kuin kotona, kotikuntoutukseenkin. Ja erilaista tämmöistä matalan kynnyksen mallia on sinne viety eteenpäin, jossa se asiakkaan rooli vielä erityisesti korostuu. Siellä on tätä varhaista puuttumista, tehostettua kotikuntoutusta ja sitten tämmöistä kotihoitoa koordinoivaa, eli semmoista, missä tuetaan sitten henkilökuntaa myös tähän asiaan. Ja keskeistä tässä kaikessa on se asiakkaan oma tavoite. Vaikka se laittaisi sen tavoitteen niin, että hän haluaa lähteä Mallorcalle ja ei vielä pysy esimerkiksi istumaan sängyssä, niin se on hänen tavoitteensa. Sitä ei ammattilainen itse lähtisi muuttamaan, vaan tavoitellaan sitä, että sitten tuetaan, että on vaikka ensin istuttava sängyn laidalla ja muuten, ja mentävä eteenpäin sitten eri tavoin. Tässä on vähän kuva siitä kuntouttavasta arviointijaksosta, eli siinä tosiaan tehdään semmoinen laaja-alainen palvelutarpeen arviointi ja nimetään semmoinen vastuuhoitaja ja tuetaan sitten, tehdään semmoinen kuntoutumissuunnitelma ja sitten tätä seurataan tätä toteutumista ja sitten vasta sen jälkeen tehdään se päätös siitä asiakkaaksi ottamisesta tässä osassa ja se asiakkaan rooli on siinä hyvin keskeistä ja myös lisätään semmoinen vastuuhoitaja tähän, joka on niin kuin se asiakkaan toimintakyvyn tämmöinen arvioija siinä matkan varrella ja myös sen toteuttaja tämän kuntoutuksen ja muu, mutta ei tämä ole silleen mennyt, että kaikki menisi niin kuin vettä valaen. Ensin otettiin toiminnanohjaus, niin eihän sitten välttämättä tämä vastuuhoitaja ja ei kohdannutkaan asiakasta ensimmäisellä kerralla. Meidän piti tätä optimointia muuttaa tässä ja sitä pitää koko ajan tehdä, että kaikki ei ihan sillä lailla mene niin kuin suunnitellaan sitten eri tavoin. No, täällä on esimerkki siitä kuntoutussuunnitelmassa, jossa tosiaan se asiakkaan kuntoutumistavoite on se, joka ohjaa sitä, että se on kirjattu vielä niin, että miten se asiakkaus sanonut, että vaikka, että no kunhan nyt pysyisi tässäkin kunnossa eri tavoin sitten, ja sitten tehdään siihen sitä tavoitetta eri tavoin. Me on käyty sitten näitä mallia hakemassa myös muualta, että kaikkia ei ole itse keksitty pyöriä uudelleen, vaan haettu sitten niitä asioita muualta mallia. Ja tässä meillä on tässä monialaisessa kuntoutuksessa tämmöinen puuroosin malli, jossa erityisesti tämä kuntoutustiimi on jo esimerkiksi odottamassa sitten, kun sairaalasta kotiudutaan, ja tekee sitten tämmöisen jakson intervention siellä kotona, jossa nimenomaan se asiakkaan toimintakykyä tuetaan ja se asiakkaan ehdoilla. Ja tähän tämmöiseen esimerkiksi sen
asunnon tämmöiseen esteettömyyteen. Siellä Ruotsissa on pikkusen erilainen suhtautuminen, että se ajatus, että me niin kuin raivattaisiin se koti tyhjäksi niin, ettei kompastu varmasti, niin se ei ole siellä se lähtökohta, vaan niin, että jos siellä on sohva, niin miten se asiakas voi sen kiertää niin, että sen toimintakyky pysyy hyvänä. Että tämä asiakkaan kunnioitus eri tavoin, ja se, sitä pitäisi niin kuin vielä viedä eteenpäin eri tavoin. No, tässä on tuloksia joitakin sitten tämmöinen poiminta tämmöisen viime kesäkuulta arviojakson ajalta, että kun tehtiin tämmöinen arviointijakso sinne kotihoitoon, niin näkyy, että 37-30 parantui eri tavoin tämmöiset toimintakyvyt, avun tarve vähentyi 11, ja kotihoidon palveluja ei tarvinnut 21 ollenkaan tämän jakson jälkeen. Ja sitten keskimäärin tässä oli 2,5 kertaa fysioterapeutin käynti, mutta ennen kaikkea ne kotona asiakkaan itse tekemät asiat ja sitten sen kotihoidon henkilöstön yhdessä asiakkaan kanssa tekemiä. Eli yksi asia, mikä monesti sanotaan, että riittääkö esimerkiksi henkilöstön aika näihin asioihin, niin tärkeintä se on, että mitä siellä kotona sen asiakkaan kanssa yhdessä tehdään sen 17 tai 15 minuutin aikana. Ei se, että lisätäänkö niitä minuuttia, vaan miten se tehdään ja mitä tehdään asiakkaan kanssa yhdessä. On ne ratkaisevammat asiat. Ja sitä opetellaan. No sitten ihan otin muutamia menetelmiä, tämmöisiä minkälaista tukea sitten näissä eri tavoin. Tuossa edellisessä oli meidän se malla-auto. Tämä on tämmöinen laboratorioauto, joka kiertää sitten asiakkailla vähän lähempänä tätä palvelua. Niin täällä on niin kuin yksi periaate on, että kaikilla on kaksi työtä, oma työ ja oman työn kehittäminen. Ja sitten myös nämä mittarit siellä näkyvillä, että miten edetään eri tavoin ja se lisäarvon tuottaminen sille asiakkaalle. Ja tässä on yksi mittari, eli enemmän toimintakykyä kuntoutujille on tavoite, niin kuin, että sitä olisi 6 tuntia vuorokaudessa siellä, niin kuin, siellä kuntoutuskeskuksessa. Ja sitä mitataan ihan tuollaisella mittarilla. Siinä näkyy, että siellä on tavoitteita, joku on päässyt 6:een, joku 4:een, jollain 5 tuntia sillä lailla. Mutta että kaikille olisi 7 päivänä viikossa 6 tuntia päivässä sitten eri tavoin lisäarvoa tuottavaa kuntoutumisaikaa. No, tässä on esimerkki myös tämmöistä harjoituspäiväkirjasta, jota voi sitten asiakas itse tai sitten omaisen kanssa kirjata niitä ylös, niitä tehtäviä. Ja tässä on sitten semmoinen seuranta, jossa että miten päivittäisistä asioista on selviytynyt, että saako paljon apua esimerkiksi vaikka 2 henkilön kanssa ja sitten onko se vähentynyt minä päivänä nämä näissä eri asioissa. Ja tässä näitä kuvia on vielä paljon useammallakin alueella. Et ihan katsotaan, että ihan tämmöiset konkreettiset asiat, että kuinka ne paranee. Että sieltä on muutamia esimerkiksi muistisairaiden kohdalta hyviä tuloksia, että 2 auttamana on lähdetty liikkeelle ja on päästy siihen, että vaan tämmöisen sanallisen tuen avulla on päässyt eteenpäin. Mutta kaikkien kohdallahan ei päästä tietenkään. Sitten pitää katsoa, että mitä muuta tehdään. No, tässä on myös tätä ravitsemusta pidetään hyvin tärkeänä siinä asiassa, ja tätä käyttää paljon sitten tämmöiset järjestön ja muun toimijat myös sillä lailla, mutta myös ravitsemusvastaavat on siellä, jossa käydään tätä, mutta tämä on erityisesti ennaltaehkäisevän asiakkaan näkökulmasta, että miten sitten voin itse vaikuttaa siihen oman ravitsemustilaani asiaan, niin voi käydä sitten. No, tuossa oli noita esimerkkejä, mutta mitä muuta sitten tarvitaan tässä tämmöisenä osallistajana, niin myös tämmöiset eri tavoin nämä alueet voivat olla semmoisia muodoltaan, että ne voivat tukea sitä osallisuutta ja sen tyyppistä, että meillä on nyt opiskelijoiden kanssa alkamassa semmoinen, puhutaan tämmöistä alueen olohuone-asiasta, jossa sitten ajatus on, että siellä alueella olevissa eri tämmöisissä tiloissa voisi sitten sitä toimintaa tehdä. Ja tästä näin ihan hyvä esimerkki tuossa lomamatkalla, kun olin, niin Las Palmasissa, siinä oli paljon ravintoloita rivissä, ja sitten yksi poikkesi niistä, se ei ollut ravintola, vaan se oli semmoinen paikka, minne ihmiset tulivat pelaamaan. Siellä tuolissa oli aina pee, ja ne kokoontuvat aina pöydän ympärille, ihan tälleen suunnittelematta ja muuta, ja niitä oli vissiin 50 joka päivä siinä pelaamassa, sakkia ja kaikenlaisia eri tavoin. Sitten myös tämä teknologia voi olla osallistava, eli erilaiset virtuaaliset käynnit, mitä on, ja myös esimerkiksi paikantava ranneke, että pystytään osallistumaan, ei ole pelkoa eksymisestä, niin voi olla yksi malli. Siellä isoavussa on myös sitten mahdollisuus tutustua eri tavoin tämmöisiin apuvälineisiin, teknologiaan ja
kuntosaliasioihin, ja näitä myös on siellä muualla, että myös tätä kautta sitä asiakkaan osallisuutta. Ja täällä esimerkiksi erilaiset järjestöt ja kerhot hyvin paljon käy. Ja tämä liikunta ja kulttuuri ovat myös sellaisia osallistavia eri tavoin, ja siinä esimerkiksi Voimaa vanhuuteen on sellainen kohta, mitä sitten viedään eteenpäin. Ja kulttuurista sen verran, että sehän on esimerkiksi kuorolauluhan on melkein yhtä hyväksi, joissain tutkimuksissa paremmaksi kuin liikkuminen vielä todettu sitten tätä toimintakykyä vahvistavana. Että se, että meillä on niin kuin monenlaisia mahdollisuuksia ja esimerkiksi tähän palveluneuvontaan ja ohjaukseen näkisin niin, että meidän pitäisi jotenkin pystyä laajentamaan sitä näkökulmaa, että mitä kaikkea meidän alueella on tarjolla muutakin kuin eri tavoin. Ja tämmöisiä terveisiä tosiaan. Tässä on kuva sitten muutamasta osallistajasta eri puolella. Että kiitoksia, ja nyt voisi varmaan sitten keskustella vähän sen jälkeen. Kiitos, Merja. Ja nyt kysymyksiä, kommentteja Merjalle. Täällä tuli niin paljon asioita ja uusia innovaatioita ja kehitystä, että ihan itse hengästyy, mutta kuka haluaisi esittää Merjalle kysymyksen? No niin. Sari Jokinen THL:stä. Oli hienon näköinen toi systeemi, mikä teillä on, mutta mua ihan henkilökohtaisestikin kiinnostaa, kun mun äidillä ja isällä on molemmilla Alzheimerin tautia, he siellä kotona koittavat pärjäällä, niin miten muistisairaiden osalta sit toimii tämä systeemi, kun siellä ei kuitenkaan voi olla joku koko ajan katsomassa, että mitä he touhuilevat, siellä syökö he lääkkeet, tekeekö he jotain näitä liikuntajuttuja ja muuta. No me on muutamaan tähän tehty myös, että muistipoliklinikan käynnin yhteyteen on tehty tämmöisiä että aloitetaan tämmöinen pieni lyhyt muistiinterventio, tämmöinen muistikuntoutus ihan siihen mukaan. Mutta sitten ne pitää niinku räätälöidä sitten ne asiat sinne eri puolelle. Ja meillä muutamassa alueella on myös postin kanssa sillä lailla, että kun ateriapalvelu vie postin tai ruoan, niin se myös katsoo sitten, että miten pystytään ruokailemaan ja auttaa tarvittaessa. Lakaisee rappuset ja tekee semmoistakin, että meillä on vähän tämmöisiä erilaisia alueita ja erilaisia muotoja, että ei ole yhtä oikeaa. Ja tämä muistisairaiden ja muistikuntoutujien osalta niin kuin haetaan vielä erilaisia ratkaisuja. Teknologiasta on myös joistakin ihan yksittäisiä hyviä käytäntöjä löytynyt, että muutama esimerkiksi omainen ja tämmöinen omaishoidettava ovat kauempana toisistaan, ja ne pitävät auki tätä, esimerkiksi tätä kuvayhteyttä koko illan ja keskustelevat. Että vaikka ei ole mitään, niin ovat jo pitkänkin aikaa hiljaa, mutta välillä sitten voivat siinä kommunikoida eri tavoin sitten. Näitä erilaisia on tosiaan sitten ja järjestöjen kohdalla myös, mutta ei ole yhtä oikeaa ratkaisua. Kaikille ei löydy sopivaa ratkaisua. Että se on semmoinen haasteellinen ryhmä. Joo. Muita kysymyksiä tai kommentteja? Tuolla on yksi. Joo. Perusturvakuntayhtymä Karviaisesta, Arja Tikkala. Olisin kysynyt, että miten te olette järjestänyt asiakasmaksut tällä intensiivijaksolla? Onko se säännöllisen kotihoidon asiakkuutta vai onko se tilapäisen kotihoidon asiakkuutta silloin, kun se on tässä arvioinnissa? Se on tilapäistä maksua silleen, ja sitten siinä on vielä semmoinen sovellettu malli, samoin kuin meillä on tehostetun kotisairaanhoidon osalta, niin se on enemmän tilapäistä ja sillä on tämmöinen vuorokausihinta, vaikka niitä käyntejä tulisi kuinka paljon sille päivälle, että se on päivähinta, ei mikään käyntihinta. Kiitos. Oliko vielä? Itse voisin vielä kysyä Merjalta, että asennehan on se yksi tärkeä, mikä ollaan tämän päivän aikanakin kuultu ratkaisee, mutta miten te olette sitten näitä johtajia saaneet kytkettyä mukaan näihin muutoksiin? No, johtajat on kyllä ollut hyvin innostuneita, että haaste on, että miten me saadaan niin kuin koko henkilöstöä tukemaan vielä eri tavoin, mutta se tietysti tämä integroinnin osalta meillä on myös tämmöinen, kun me ollaan niin kuin tämmöinen yksi organisaatio, niin meillä on myös tämmöinen integraatiotyöryhmä, jossa ihan samalla viivalla on akuuttisairaalan johtaja kuin hoivajohtajakin, ja ne keskustelee niistä asioista, että miten niitä asioita tehdään siinä. Että myös tämmöisellä tavalla on viety niitä asioita, mutta ne asenneasiat on semmoisia, että haasteita
niissä on, mutta innostusta kyllä löytyy. Mutta myös niitä, että miten esimerkiksi tuetaan sitten eri tavoin. Ja välillä esimerkiksi, että miten me riittävästi otetaan se asiakkaan rooli, niin siihen tarvitaan paljon sitä uudenlaista asennemuutosta. Niin, että se ei ole vain minun ammattiryhmäni asiakas, vaan asiakas on kokonainen ja me tuomme siihen sitä omaa osaamista ja sitä opetellaan. Ja se ei ole ihan helppoa. Joo, kiitos Merja. Ja tästä voidaankin hyvin sitten jatkaa eteenpäin.